Hiljaa nyt vittu. Sekunti siekin. Hei, kukaan ei juo maitokannusta kaljaa. Ei juokaan. Tero juo litra. Kalja tuoppiin vaan kaljaa. Ei mä nyt koko jo. Vittu. Tämä on itse mikä litra. Nyt on vain ohraa. 34. Onko tuo kaljajuoja ole? Ei oo. Se on juosen. Eikä se ole oleellinen. Se juosen. Se hävetää. Visuudella. Se on hävinnyt. Ei tässä mitään, minä maksan. Hyvä! No, ensinnäkään tulee hyvä, kun tuo jos kalissa on maitokannusta. Vitu, ei silloin Ei silloin mitään. Hei, se tuli.